Ja potilas on nukutettu ja annetaan nukkua vielä päivä tai kaksi. Joo, hei vaan. Kaikkonen. No se on Keijo Pulla, kun soittaa Pattijoelta päivää. Joo, hei vaan, Pattijoki. Eikö se ole aika lailla pohjoisen kaupunkeja tai kauppala tai joku vastaava? Kyllä se on ihan kaupunki tässä Pohjois-Pohjanmaalla. Jaa, että se on kuitenkin kaupunki. Kyllä. Kato, kun mulla velipoika joskus oli sieltä kotoisin, mutta ei se kerro vaan asiasi. Eihän tässä mitään hätää, mutta semmoisella asialla rupesin tuossa soittelemaan, että kun tahtoo olla tämmöisiä niinku pieniä nousuongelmia niin sanotusti. Jaa. Kato, se on nykyään nythän on ollut hyviä tämmöisiä piristeitä, tai semmoisia laillisia piristeitä, ettei mitään, en mä tarkoita mitään tämmöisiä niinku vaarallisia asioita. Joo, mutta semmosia kato, että ihan tuommoista piristäviä juomia, missä on paljon justiin kofeiinia ja tämmöistä, niin kyllä sillä jaksaa aamulla nousta kummasti ylös jo sitten. Että jos... Minä litkin tuota kahviakin semmoinen 16 kuppia päivänsä, ettei se Oho. Nyt ihan tämä ei ole se ongelma juuri, vaan nyt puhun tuossa niinku tämmöisestä, niinku, että tuo liha ei taho oikein nousta. Ai että, ymmärtääkö tohtori? Mitä tarkoitan? Joo. Elikkä sanotko sen sun syntymäajan? 13.11. 13.11. Katsopa, kun minä olen tässä Aunen pöydällä, niin kato, kun Aune lähti syömään, niin mulla ei täältä nyt, eikö löyty? On täällä tuonne 13.11. Ja mikä se vuosi? 51 on hyvä vuosi. Kato, silloin tuli puolukkaa justiin hyvin. Mä muistan, kun äiti teki aivan mielettömän hyvää lappapu. Niin, kato, kerro vaan nyt eteenpäin. Neikö nuo kaverit tuossa vaan supattivat korvaan tuossa baarissa, että ne on tohtorille sinne Helsinkiin soittanut ja sieltä on sinistä pilleriä pantu tulemaan, että olisiko se nyt mitenkään mahdollista Kyllä laittaa. Sitä voi ja kato, eihän se nykyään oikeastaan ne värivaihtoehot sillä tavalla, niin eihän ne ole ongelmia. Että sanotaan, että jos haluat vaikka valkoisestakin pilleristä itse tehdä sinisen, niin ihan kato mustikkaa. Sitähän ne käyttää kananmunissakin, kato. Se sinertävä väri siinä kananmunaan, se leima, millä tehdään. Ettei se olisi millään tavalla niin kuin elimistölle vaarallista. Sekä sitten auttaa. Se auttaa siihen. Ja mä luulen, että se auttaa siihen nousu. Sä puhut sitä lihaksen noususta, niin kato, kun kaverilla oli naapuripuolella sellainen punainen mallin 100 hatatsu, niin siinähän oli se käsijarru kahvaita, kun se kyllä joskus nousi ja pysyy hyvin siellä ylhäällä, mutta kerrankin joutti se vaijeri katkaisemaan sitten kokonaan. Ihan sen takia, että saatiin se sitten takaisin sinne alas putuamaan. Nyt mä oon niinku havaitsevina niin tässä semmoisen asian, että tohtori pikkusen eksyy aiheesta, että ei se kyllä jos... minä niitä voi lähettää, niin ihan eihän se ole kuitenkaan se ongelman vyyti tässä. Mitäkä luokkaa tämmönen palvelu sitten maksaa? No, se on tommonen 60. Kerro 8 ja pistä lasku tulemaan. Minä kerron 8, jos minä koneet riittää. Kato, kun mulla on tuo kalkulaattori tuolla omassa pöydässä. Pitää nyt läkkiä mennä lattaamaan se kalkulaattori, että se kestää tuommoisen matemaattisen suunnitelman. Selvä homma. Sehän näissä kauheita justiinsa onkin, että kun nämä ovat hirveän kalliita. Mutta kuule, älä ole huolissaan. Me lähestytään Pattijoen apteekkiin. Meet sinne ihan joko moottorivälineen tai jalan. Joo, ei.